arvaa mitä? No, mä en oo koittanut vaihdon nyt skootteriin. Ne sanoo, että mä voin saada sen, mutta mun pitää maksaa itse. No mitä sitten? Ei mulla ole siihen rahaa. No miksi et hankisi käsityöpaikkaa? Niin kuin mäkin. Niin. No en mä tiedä, onko niihin haastatteluihinkin aika hankala päästä ja mistä mä edes löydän sopivan käsityöpaikan? Kato, tässä on tää Oikotien uusi sovellus, minkä kautta mä haen mun käsityöpaikan. Tätä on tosi helppo käyttää, jopa sunkin. Ei, täällä on myös asuntoihin ja työpaikkoihin. Ehkä pysytään nyt vaan siinä kesätyössä. No joo, totta. Täällä on ihan hirveästi eri valintoja. Niin onkin. Kato, tästä voit tallentaa ne kaikista mieluisimmat.